things that go bump in the night. What the? Jesus! Me? Jerk. Sam B. Okay. Shrunken head, broken legs, body parts on the concrete. Cut 'em up, butcher style gators in the swamp. Red light, leave 'em dead running like a track meet. Scared of nobody. You know who I am? Do you have any idea who you've been talking to? Or maybe you saw me in the playoffs, huh? I played for the fucking goddamn champions. Well-fed cooking meat, cannibal trying to eat. I got a zombie army, and you can't harm me. Hey, Yeah, watch who it. do you voodoo, bitch? Drink blood like a vampire without warning. Who do you voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do Takana. Levet. Puhelimesta lähtelisin tohon. Jokainen on vähän homo. Noin vaan. Joo, se siitä. Ja Jukalla on varmaan jotain evääkin tuolla, mutta kyllä toi nyt on aivan hirveetä vituskeilaa. Noniin, se on taas IFA vlogi. Katsokaa IFAn uutta tukkaa. Tiedätkö mitä lukee? Ette. No ette tietenkään tiedä, kun mä tämän keksin vasta justi. Tää on Robin. Tää on Robin 36V. Niin. Itse asiassa mä oikein ole ihan varma, onko tää nyt Robini vai... Mä yritin saada tässä semmoista kauhean muotia nyt, niin toi ananas. Se meni vähän vituus, niin tästä tuli sitten Robin. Jos vituus meni näistä ananaksesta, tuli niinku Robin. No, ihan sama. Mä mietin, että pitäisikö tänään nyt niinku vetää oikein, tiedätkö niinku jotain oikein kantauttavaa asiaa sun muuta. Mutta tätä on niin hirveästi nyt pyydälty nyt tätä mun vlogia. Ainakin niin Leevi on pyytänyt ja sitten... No on sitten nyt muutamat muukin, mutta on mulla yksi fani, Leevi. No, pitäkää nyt päänne kiinni, miettikää jos ei olisi saatana yhtään. Tuo huhua. Se on vähän noloa. Eikä nyt siellä on ne tämmöiset nevivut. Jokainen menee, painaa tätä. Koska tää on ihan vitun gei. Ymmärtäisitte? Tätä, ei tätä. Tämä on jees, tämä on ihan vitun gei. Ja sitten niin kirjoittakaa siihen helvetin kommenttiraitaan nyt sitten, että haluatte ihan oikeesti, että mä nyt teen tätä. Niin. Koska nyt mä en aio puhua mitään järkeviä. Nyt mä en tiedä puhua ikinä, mutta siis en mä nyt ajalta, joka ottaa ihan hirveästi kyllä nyt kantaa nyt mihinkään. Kello on ensinnäkin saatana vielä. Eiku siis on aamu. No joo, ei se nyt mulle ole niin ihmeinen, mutta aivan sama. No, kuitenkin. Se ensimmäinen, se oli semmonen satana kännisjako. Nyt ajattelin, että se on taas lärvät sehän ja voi vittu. En mä ole. Mä vaan oon näin saatana syntymäsekaisin nykyään. Niin. No, sille ei voi mitään. Elikkä ei tätä ole mitään järkevää. Sitten näistä auringonlaseista voi jumalauta, että joku jaksaa nähdä vaivaa nämä saatanan nariskoista. Hei, sinä kuka nyt näitä vaivaa ihan helvetisti näistä mun auringonlaseista, että aikuinen äijä vetää aurinkolaset päässä sisällä. Anteeksi vaan. Bitch please. Mutta näistä tuli myös hyvääkin palautetta. Niin, joku kirjoitti, että 5 askat sisällä. Se on hyvää palautetta. Vittu. Ja ei mä oon aina sanonut. Tää on jumalauta, tää on vapaa maa tää Suomi. Tää on Suomi eikä mikään saatana Irani.
Jos mä haluan pitää arskoja, kun mä teen vielä, niin mä pidän niitä. Ota sä pois, jos sä haluat. Ei sun ole pakko pitää. Niin. Paamuksehan mut alas sillä, kun tää on muuten se harmaa korva. Niin. Sekin oli muuten aika älytön. Jumalauta, että se kesti muuten pitkään. Voi vittu, mä seurailin sitä tossa ja katselin, että ei hyvää päivää vittu. Ei se sanonut sen mitään pahaa. Pikkuinen sanoi jotain, että joo, nää isommat lopettaa kiroilla sun muuta, niin joo. Aivan vitu sama. Hyvin sanottu. Se oli sen mielipide, silloin siihen perkele oikeus. Sitten on tää vihreä Belmontti, tää mentaalisavuke, niin mä ajattelin kun mä katsoin sen ekan videon, mä katsoin, että onpa harvinaisen ärsyttävä idiootti. Ja sitten mä täysin, että vittu se on niin kuin mä nuorempana. Eli ärsyttävä. Niin. No, sille nyt ei voi mitään. Se on se mikä se on, mutta se on ihan huippu. Mä oon nyt kattonut varmaan kaikki noiset jutut. Se on ihan huippu. Samoin mä katsoin tätä harmaakorvaa edelleen. Ja kelakkaa ei paljon, kun se jaksaa antaa veivaa. Niin. No, ei se mulle kuulu. Se asia. Sitten se, niin siitä, voi vittu, mä luin varmaan 200 kommenttia siitä. Kaikki haukkuu sitä vihreätä Belmonttia, ei kun mentaalisröykiä ja savuketta sitä samaa kaveria, niin kyllä te tiedätte sen nuoremmilla on kans vähän tämmönen ropi, niin niitä tyttöjä sillä aina aina siinä ympärillä. Mulla nyt nukkuu tuolla lapset ja vaimo, niin mä vittitään pyöriin mitään tyttöjä ottaa. Olen mukana tuossa Samarin Suomen eliittipileet, tai mä taidon omistaa sen, mä en muista varmaksi. Niin. Kyllähän meillä nyt tyttöjä tuohon ottaa pyöriin. Ne lähtee niinku työkeikalle, niinku, tiedätkö sä eksoottisissa tanssioissa, niin voi nyt tulla työkeikalle saatana pomonsa luo. Mitä väliä sille nyt on? Siis niille. Rahansa ne saa kuitenkin. Ei mitään sitä aina hutsuja. On eksoottisia tanssioita. Siisas. Joku satanan perversi sieltä taas jo miettii, että joo. Oh jee. Miten tuoksi seuraavaksi jotain maksullisia tänne? Voi jumalauta, näin mä pesen se suus sitten saippualla. Niin mä nyt puhun nyt tän verran hiljaa, koska lapset nukkuu, muija nukkuu. Mä sekoilen täällä jotain yksistäni. Ja mä pelata. Ja no mutta nyt mulla ei ADHD-lääkettä. Huomaatte, kun mä hyvällä tuulella. Ihanin lailla on viimeksi kilatipaa kato heti. Heti, itse asiassa oli kilattanut jo jotain 6 tuntia aikaisemmin, mutta nyt mä täällä kuuntelen vaan Jukka takana, on jokainen on vähän homo. Suosittelen aika, sanotaanko vapauttava kokemus. Siis kuunnella se biisi loppuun, alusta loppuun. Katsokaa nyt. On tää saatana hyvän näköinen tää mun vittu Robin, eikä nyt meinaa laittaa lakkaa tuon äsken. Kun vittu laittaa tuon lakkaa, on 4:30 ei yöllä. 4:30 yöllä lakkaa päähän. No ja vaan laittaa, tää on taas saatana taaskin, tää on vapaa maa. Jos mä haluan laittaa sinne lakkaa, niin mähän laitan. Ja arskat pysyy. Niin. Niin joo, ei tätä Venäjällä. Mulla on ihan kantauttavakin asia ja mulla on ihan järkevää, mutta ei mulla niitä, mä jaksan ruveta niitä nyt läsyttää. Mulla menee tähän alkuun paskaläsytykseen nyt tämän aikaan. Niin tästä tulee tästä mitään tunnin vitun biologia voi tulla. Kato ihan tarkalleen mikä, niin se on aina videoblogi. Mutta voisiko joku ystävällisesti nyt kirjoittaa tuohon noin niin, että mikä vittu on facepalm? Ilmeisesti jotain aika noloa, koska laitoin tälleen nokkelana kaverina, niin pistin tolle tyttärelle niin sitten WhatsAppin. Ja niin omasta mielestäni helvetin nokkela ja hauska. Niin se vastasi siihen, että facepalm.
Ja edes Wikipedia ei suostu kertoa, niin mikä se on niin oikeesti, niin tiedätkö. Näitäköhän löytyy, että se on joku satana kasvonaamio. Niin pankahan se siihen, tiedätkö, kommenttiriville. Mikä helvetti on facepalm? Liikaa sitä suostu kertoa kuitenkaan. Niin joo. Ja se joku helvetin älypääkin kysyi, joo, mikä sun tyttäres on, onko hyvän näköinen? Voi jumalauta. No, kyllä mä luulisin, että niin mä en ehkä rupea tätä informationia nyt tässä nyt kauheasti jakeleen, että kyllä sitten kun mä teen poikaista joskus hyväksyn tai muuta vastaavaa, aina ajatellaan, että mitä tulee tämmöisen mutteria pää tällaisen laajaksi. Ihan viton sama. Vai pitäisikö tää jakaa giveawayne? Mulla on siellä se 86 tilaajaa, niin 114, niin mä lähetän tän. Joo, selvä. Elikkä se 200 supaa jää niin tälle logille. Sitten mulla on siellä ihan käsittämättömän. Voi vittu, mulla on siellä niin hyvää nyt tulossa NHL 14. Kyllä. Pappa on ihan päällikkö siinä. Tai mikä vitun pappa, mun lapsilla mitään lapsia vielä on. Mä olin iskä. Iskä on siinä ihan käsittämättömän hyvä. 93 vuodesta vetänyt Sega Mega Drivella 2000, itse asiassa 2 tonniseen asti, sitten oli pikku tauko ja sitten 2007, mutta ei tuo kenen tuo linnareissuillaan, niin sillä vedettiin rallia ja sitten viimeinen saa 2009. No kuitenkin, niin aika nopsasti kyllä opitaan. Nyt ollaan, en mä kerrokaan nyt missä divarissa ollaan, mutta siinä ollaan, mikä siinä nyt tulee nyt aika samaan aikaan, niin siinä on niinku toi. Siinä on vitosdivarin mestaruus on siinä kyseessä. Se menee rankkareille, että siinä, siis siitä olisi ihan ollut live face-kuvaa tämmöstä näin niinku tää. Tai että mitä, onko se live, en minä tiedä. Niin mutta ei se oli todella siis painokelevotonta se materiaali. Täällä voi tässä mun K18 JFA V-logissa, täällä voi sanoa vittuja perkeleja, jos siltä tuntuu. Niin ei mun sisko ei tykkää yhtään, mutta mitä vittua sille kuuluu. Tää on mun V-logi, tehköön saatana oma. Jos haluaa. Niin, tee jos sun oma. Mä en tee sun puolesta sitä. Se on sun hommaas. Niin se oli mahdollinen, mihin vittuun mä jäin. Ei vittu, kun pätkii päässä. No ei oo ihme, saatana, kun kello on yli 5 aamulla. Niin kuitenkin, niin, joo. Niin NHL 14. Heittäkää sinne haasteita, jos olette jotain samaa divaria suurin piirtein 5-4, jotain tommoista 3, 5-4, 6, 6-4, 5-3. No 6 ja 3 vitun välistä, niin haasteita lyödään sitten YouTubeen sitten. Tuli turpaan takaa, ei. Tai luultavasti tulee, mutta niin, siis mulle. Mutta ei se mua silti haittaa. Mä olisin 35-vuotiaana pelannut ekan online-peli, niin aina sitä mainostan, mutta eikö se nyt ole vähän eetu? Eikö se nyt pikkusen saa löysiä niinku? No ei saa, ei kuulemma saa mitään mistään, no ei tarvikka. Mut se voi sanoa, että sen jälkeen on pelailtu ja viimeisen 10 pelin saldo taitaa olla 6, 3 ja 1. Joo, kyllä. Ja jostain 15 000 joukosta nyt rupeaa löytyy 14 000 alkoi toi sijoitus tuosta World Class-listalta PS3. Ei paha. Haluatko sitten vielä kuunnella tuota Takalan Jukkaa? En mäkään. Mä paan sen silti. Mutta
pistäkää nyt se, jos te nyt haluatte nyt tätä lisää, niin mä otan ihan hirveätä paskaa, mutta on tää nyt paskempaakin nyt nähty. Käykää nyt kattoo vaikka niitä saatanan Siberian sipuleitten, niiden Siberian sipuleitten, niin mistä se saatana kohukin nousi, niin käykää nyt kattoo niitä. Ei vittu, tää on pakko vielä sanoa. Ei ne alaikäiset. Mä eipykään heimoinen sieltä, mutta parille nyt menee ylä ropsit, niin mä osin, että siellä on nyt noita uusia vlogaajia, niin hirveän nuoria. Mutta hirveän fiksuja. Niillä on ihan oikeasti hyvää sanottavaa. Siis niin järkevää, kantaa ottavaa sanottavaa. Hei. Vittu, jatkakaa saman mallin. Mulla takaa se vittu, se oli kettu. Kuulitte vaan väärin. Toi kamera vääristää sen verran ääntä. Noniin. Se Jukka jatkaa tästä näin ja mä jatkan huomenna. Mä tallennan sen valmiiksi jo. Että pankaa niitä saatana kommentteja, jos te nyt haluatte sitten kuulla, mitä mulla on asiaa siinä vlogissa. Ja painelkaa sitä vitun supaan nappia, niin mä lähetän tän saatanan ketjun, missä on tää mun saatanan pultti. Ja joo, ei tää nyt mikään Xbox One on, mutta tää on tää nyt saamari mun tunnearvoa tälle. Miettikää sitä.